Ehtoota nappulat. Tämä on Räkerodeo. Mä oon Miettinen ja 90 minuuttia tällästä on tiedossa. Eli puolen yhden asti me uhkataan. Ja kuten muistatte, tämä on se juhlallinen Räkerodeo, jossa vihdoinkin käymme läpi nämä kuuntelija-äänestyksen vuoden LP:t 92. Eihän tähän nyt mennyt kuin vähän kolmatta kuukautta, että saatiin matematiikalla ynnättyä kaikki teidän lähettämänne kortit, kirjeet ja muut sepustukset. Ja kuten muistatte, tämä vuosiäänestys on yhdessä Jungle-lehden kanssa. Eli tässä tulee siis Junglen ja Räkerodeon kuuntelijoiden ja lukijoiden, jotka tietenkin ovat pitkälti samoja henkilöitä, mielikielpeet vuodelta 92. Aloitetaan kotimaisista ja käydään nopeasti listanomaisesti tuo top 20 läpi aloittain 20. sieltä, jossa on Grögrund Recordsin mainio punk-pop-kokoelma pinnalla. 19. oli Tuomer Nurmion Hullu puutarhuri, 18. Klamydian Pää kiinni painejainen, 17. Garbage Manin Nobody Move, Nobody Get Hurt, 16. oli Isabelle Spainin Wolle Kraft, vaikka se vähän enemmän niin kuin mini-LP onkin luonteeltaan. 15. Generatorsin Fake, 14. Lowdown Shaken Siltin Up My Spine, 13. Vandaalien Apinoiden Platta, 12. 69 Naisin Pump and Grind ja 11. Sweetheart. Muistatte varmasti, että Sweetheartin Well-Dressed Mate ilmestyi, oliko se peräti joulukuun puolella, eli se sai nuo kaikki äänensä, jotka oikeuttivat 588 pisteeseen todella lyhyen ajan sisällä. Sweetheartin LP olisi varmaan ollut vielä korkeammalla, jos olisi ilmestynyt aikaisemmin vuoden aikana. Ja vaikka tässä ohjelmassa onkin tarkoitus keskittyä enempi noihin top 10 julkaisuihin, niin 11. oleva Sweetheart on sen arvoinen, että sillä kelpaa lähteä liikkeelle. Eli Sweetheartin LP on nimeltään Well Dressed Meat. Ja otamme siltä tuon niin ihanasti pörisevän itikkalaulun. Eli Insects Think It's June. Yeah.
And She Laughed löytyy Power to Stingsin kolmannelta LP:ltä Couple de Cook. Ja Couple de Cook oli Räkärodeon kuuntelijoiden vuosiäänestyksessä kotimaisten sarjassa kunniakkaalla 10. tilalla. Ja jos tuossa Sweetheartin ja Power to Stingsin välillä oli reilut 30 pistettä eroa, niin Couple de Cookin ja 9. olevan Jalla Jallan krumelurälpeen väliä oli vain 7 pojoa. Ja Jalla Jallan kakkosälpeiltä Krumelur kuuntelemme biisin nimeltä Southern Comfort Rain. Jalla LP Krumelur Räkärodeon kuuntelijoiden ja Junelehden lukijoiden vuosiäänestyslistalla numerona 9. Ja muistatte varmaan, että 1992 oli Jalla Jallalle aika kansainvälinen vuosi. Paitsi että keikkoja tehtiin ulkomailla, niin myös heidän ensimmäinen LP:nsä ilmestyi Englannissa. Ja tämä Krumelur vahvistettuna ensimmäisen LP:n biiseillä julkaistiin saman tien myös Jenkeissä. Ja itse asiassa jouduin hieman hämilläni toteamaan, että levyhyllyssä on 2V:n kohdalla käynyt aikamoinen kato. Nimittäin 8. tällä teidän laatimallanne listalla on porilaisen Wolfmanin Shadow War, mutta jumbi jammi, se on hyllystä hävinnyt, eikä siis tule tällä kertaa soitetuksi. Sama kohtalo on jostain syystä ollut Valtarin edessä, nimittäin myös Valtarin Torch-LP, joka on siis tällä listalla 7. on myös häipännyt. Onkohan tullut käytyä liian usein divarissa vai mennyt postimyynnin kautta kaikki kaupaksi? En tiedä. Joka tapauksessa Valtari ja Wolfman, anteeksi vain, jäävät tällä kertaa soittamatta, eli siirrymme suoraan numeroon 6. Ja 6. on vuosiäänestyslistalla radiopuhelimien herra ties kuinka monen sälpee jäämeri. Samuli Laiho ja Jussi Sydänmäki Hartsillista.
ja mehän kuuntelemme päivittäin Räkärodeota. Rodion ja Jungle-lehden yhteisessä vuosiäänestyksessä suomalaiset ja ulkomaalaiset levyt laitettiin sovinnolla eri karsinoihin. Ja tässä Suomen osastosta viidentenä on Poikien LP Irti. Poikien LP Irti, jolta tuossa kuulitte tuon kerta kaikkiaan ikiihanan Veikkaat vaan kappaleen, sai kokoon 822 pistettä, mikä ei tarkoita 822 ääntä, vaan nuo pisteet laskettiin sillä systeemillä, että ykkönen eli vuoden kotimainen tai ulkomaalainen LP saa aina 12 pojoa, kakkonen 9, kolmas 8 ja siitä sitten laskevassa kaaressa kymppi sai kokonaisen yhden. Mutta olisi voinut käydä huonomminkin. Neljäntenä tällä kotimaisten levyjen listalla on ehkä hieman yllättäen Greenhouse AC. En sano yllättäen sen takia, että Greenhouse ACin debyytti LP Ever Seen Rain Deer olisi huono levy, vaan sen takia, että jostakin syystä kuvittelin, että se ei olisi välttämättä löytänyt niin hirveästi ihmisiä kuin esimerkiksi monet sen alapuolelle jääneet suomenkieliset isompien levyyhtiöiden julkaisut. Greenhouse AC sai kokoon tasan 900 pojoa ja Ever Seen the Rain Deer LP:ltä kuuntelemme sen CD-bonusbiisin ja vanhaisemman single B-posken Not Yet, Not Again, She Said.
Radio. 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 Kotimaiset LP:t vuonna 1992 listalla kolmantena todella tyylikkäästi ja kunnioitettavasti Barefoot Brothers, paljasalkaiset kouvolalaisveljekset, heidän Liquid Pig Farm LP:nsä. Ja erityisen hatunnoston tuo kolmanneksi ylettyinen ansaitsee sen takia, että tuo levyhän on alusta loppuun asti bändin itsensä tekemä, bändin omalla rahalla julkaisema ja kauppoihin saattama. Erittäin tyylikästä toimintaa ja varmasti tuon levyn toivottavasti hyvään myyntiin ja ennen kaikkea tähän hienoon pollimenestymiseen vaikutti Barefoot Brothersin ankara keikkailu. Bändi tekee paljon keikkoja ja vielä hyviä keikkoja. Tuo äsken kuultu, harvemmin radiossa kuultu Barefoot Brothers biisi on Before We Know, yksi noita Liquid Pig Farmin hiljaisempia hetkiä. Tuohan ei kokonaisuutenakaan ole mikään hirveän jytävästi rock'n'rollaava levy, mikä oikeastaan tekee sen menestymisen vielä hämmentävämmäksi. Nimittäin perinteistihän tuommoiset kevyemmät popimmat levyt eivät ole tavanneet kovin hyvin menestyä näissä äänestyksissä. Mutta toivottavasti tuollakin kohdalla tässäkin tapauksessa voimme todeta, että teidän rakkaat kuulijat, musiikkimakunne on alati laajeneva ja aina aikaansa seuraava. Mä oon kyllä sitä mieltä, että joka hitten tulisi aina välillä fletajuttaa knuppiansa tuon klanipään soittaman musiikin taharissa. Jota ottakaa nyt ja kuunnelkaa tuota Rackharoadiota. Joista tietenkin tuo Jayhawks oli yksi viime vuoden suuria myönteisiä yllätyksiä. Jayhawksin LP Hollywood Town Hall oli niin hyvä LP, että siitä oli tykännyt moni muukin ihminen niin paljon, että levy oli kolmanneksi kymmenneksi suosituin LP Rackharoadion kuuntelijoiden ja Jungle-lehden lukijoiden mielestä. Ja 29 sieltä löytyy toinen teidän toimittajanne suuri suosikki, O Helmin Colorfast, ja saman nimiseltä, orkesterin itsensä nimiseltä LP:tä kuuntelemme sen singlenäkin julkaistun aloitusrallin It's Tomorrow.
28. tässä vuosiäänestyslistalla on Dead Kennedys tribuutti cover LP Virus 100, tuo Alternative Tentaclesin mainio kokoelma. Ja sitä pykälää paremmin on sijoittunut Beasts of Bourbonin The Low Road LP, hyvä saavutus. Ja 26. sijoittuneen levyn kohdalla joudun taas nostamaan teille hattua, arvoisat kuulijat. Te ette todellakaan ole niin tyhmiä kuin kaverit väittää. Nimittäin, kuinka sivistymättömät muukat olisivat voineet äänestää vuoden 1992 ulkomaalaisten sarjassa 26 sijalle Afghan Wixin upean LP:n Congregation. Olen liikuttunut, olen otettu ja olen erittäin tyytyväinen teihin, rakkaat kuulijat. Monomelin Brecker oli ahkerasti soimassa joissakin talouksissa ja olisi halunnut soida näköjään tässäkin vähän lisää. Mutta itse asiassa minulla oli henkilökohtaisesti pieni pettymys. Monomelin Breckerin sija 22 omalla listallani noterasi sen huomattavasti korkeammalle. Mutta meitä on moneen junaan, niin kuin tavataan sanoa. Tähän Afghan Wixin ja Monomenin väliin sijoittuivat Church in Priest equals Aura, 23. 24. Alice Donutin Untidy Suicides, ja 25. oli Allin Percolator. Ja sitten ruvetaan menemään Monomenista ylöspäin. 21. Black Crowes, ehkä hieman yllättäen Southern Harmony, hyvä levy ei sen puoleen. 20. Nirvanan suhteellisen turha Incesticide-kokoelma. 19. oli Jeff Dahlin Wicked, mainio punkkilevy. 18. nyt saanko edes sanottua tuota nimiä Kure ja heidän ne Wish-LP:nsä. Kuinka te nyt terveet nuoret miehet, ihmiset, tytöt ja kaikki muut olette tuolla lailla sotkeentuneet asioissa. 17. on sen sijaan taas yksi teidän toimittajien suuria suosikkeja, joita teidän toimittajanne tietenkin pitää paljon parempana kuin teidän arvoisat kuulijat suosikkianne. Tällaista se on elämä. Ja tämä seuraava toimittajanne suuri suosikki ja ilmeisesti joidenkin teidänkin, koska 17. sija kuitenkin on Screaming Trees, Sweet Oblivion. Ja mainittakoon tässä ihan vertailun vuoksi, että Screaming Treesin taannoinen Suomen keikan pääbändi Alice in Chains, joka on myynyt tietenkin hurjasti enemmän joka puolella maailmaa kuin Screaming Trees, on tällä listalla siellä 32, mikä sekin on meitsiltä, jos kysyttäisiin liian korkea, mutta koska ei ole kysytty, en mainitse asiasta sen enempää. Kuukausi sitten totesimme, että Screaming Trees toimii livenäkin erittäin hyvin. Ja tuossa taas kerran muistutus siitä, että niin toimii myös levyllä. Screaming Trees in Sweet Oblivion 17. Ja nyt joudutaankin ajan puutteen vuoksi hyppimään aika rankasti yli, mutta kerrotaan toki, mitä tässä on. Seuraavana 16. Nick Cavein tyylikäs Henry's Dream, 15. Helmetin ajoittain upoja Meantime, 14. Buffalo Tomin ihana Let Me Come Over, 13. jostakin syystä Danzigin How the Gods Kill, 12. Remin kunnianhimoinen Automatic for People, 11. Faith No Morein Angel Dust, joka on hämmästyttävän rankka levy ollakseen sellainen megamyyjä kuin onkaan. Kannattaisi mahdollisesti joidenkin teistä, jotka Faith No Morea ihan periaatteen vuoksi välttelette, niin ottaa muutamakin biisi sieltä kuulolle. Se on ihan oikeasti tyly levy. 10. ainutlaatuinen Tom Waits ja Bone Machine, 9. L7 Brixaa Heavy, mikä on aivan kohtuuttoman korkea sijoitus levylle, jolla on kaksi hyvää biisiä, sanoo teidän toimittajanne. Mutta te olette eri mieltä ja se teille sallittakoon.